Hei Henkka, No moi! kauanko sä oot ollut Halikon ST1 Helmisinpukka-kauppiaana? No, mä oon ollut täällä kauppiaana vuodesta 2022, mutta sit mä oon yhteensä ollut kauppiaana vuodesta 2010 asti. Miksi me ollaan just täällä? Onko sulla muitakin asemia? Mulla on yhteensä 9 asemaa, mutta sit miksi me ollaan täällä? No vaikka sen takia, että täällä on niin upeat maisemat, mutta sit mulla on täällä yksi semmonen ihan uusi spesiaali juttu, mikä mä haluan näyttää teille. Okei, mikä on parasta kauppiaana olemisessa? No se, että tässä työssä saa tosissaan olla tekemissä ihanien ihmisten kanssa joka päivä. Ja sit se, mikä on mun mielestä tosi kivaa, niin ei ole yhtään samanlaista päivää. Joka päivä oppii jotain uutta. Täällä näkyy ainakin, että teillä on tankkausmahdollisuudet. Mitä muita palveluita teitä löytyy? Tosiaan tästä saa tankattua, mutta sit saa myös sähköäkin tänä päivänä. Sitten sisältä löytyy Helmisinpukka ja siellä on meidän a la carte, lounas, pikaruoka ja nykyään kotipizzakin. Osaako teidän asiakkaat aina laittaa oikeata polttoainetta? No kyllähän ne nyt osaa, mutta hei, tekevälle sattuu, eli joskus nyt voi mennä vähän pieleen ja mennä väärää polttoainetta, mutta sittenkin selvitään. Kyllä me keksitään sitten keinot siihen. Mikä on sun ylpeyden aihe täällä asemalla? No se on se uusi juttu tuolla, eli meidän uusi terassi. Mennään katsomaan. Hei, nyt matkalla terassille haluaisitko sä esitellä meille vähän sun asemaa? Joo, me ollaan nyt tässä myymälässä. Sitten tosta meiltä saa pikaruokaa, meidän juomia, jäätelöä. Ja sitten mennään tänne päin, niin päästään tänne kahvila ravintolapuolelle. Mikä on sulle tärkein piirre työntekijöissä? No, meidän työntekijöiden pitää olla todellisia multitalentteja. Nämä meidän ihmiset osaa niin kuin maa ja taivaan välillä ihan mitä vaan, ja sitten kaiken lisäksi ne on hymyileviä asiakaspalvelijoita. Lähteekö sulla yleensä lounasbuffetti vai listalta annos mukaan? Lounasaikaa mä syön aina meidän herkullisen kotiruokalounaan, mutta sitten muuten a la cartelta, esimerkiksi makkaraperunat. Entä jos haluaa jotain nopeata? Sitten mä syön Drivers Dogia, mutta nyt mä syön tätä. Tässä on Suomen paras meillä itse tehty munkki. Italiasta tällä. Maista. Kiitos. Onko sulla joku semmoinen työtehtävä, jonka sä luulet osaavas, mutta henkilökunta olisi eri mieltä? No on tietenkin. No esimerkiksi mä voisin mennä ihan hyvin heilua tuohon parilla äärelle ja mä oon mielestäni tosi hyvä, mutta sitten Tanja tulee sanoa mulle, että Henkka, me tekee jotain muuta. Kuka täällä pitää paketin kasassa, jos sä et ole paikalla? Niko ja sitten muu päällikkötiimi. Mutta meillä on niin osaava henkilökunta oikeasti, että ihan sama ketä meillä on töissä täällä, niin tää paketti pysyy kyllä kasassa. Mikä annos teillä myy parhaiten? Makkaraperunat. Ollaanko me nyt sen kuuluisan terassin ääressä? Ollaan. Nyt mennään katsoa. Tässä se nyt on. Suomen upein liikenneasematerassi. Onko asiakkaat ehtinyt jo tulla nauttia tästä terassista? Joo, me avattiin tää vappuna, niin nyt on jo ehtinyt jengiä käydä ja kesää kohti sit vaan kiihtyy. Millaisia asiakkaita teillä käy? Tosi monipuolisesti kaikenlaisia sinkkuja, pariskuntia, perheitä, urheiluseuroja, kaveriporukoita. Onko koirat tervetulleita? Erittäin hyvä kysymys. Meille todellakin koirat on tervetulleita ja esimerkiksi tässä on siitä hyvä esimerkki. Meillä on koirille jopa oma aurinkopeti. Täällä on juomakuppi ja muuta valmiina. Sitten meillä on Helmen oma koiramenuukin. Siellä on possun korvaa, kanafilettä ja jopa koirajäätelöä. Mitä sä haluaisit esitellä meille seuraavaksi? Mennään kattoo. Nyt me ollaan Helmisinpukan sydämessä, eli keittiössä. Täällä me tehdään itse ruokaa. Voisitko suositella meille 3 annosta Helmisinpukalta? Ehdottomasti Suomen parhaaksi valittu meillä itse tehty lehtipihvi. Ja sitten meillä itse tehdyt Helmen lihapullat. Ja sitten tietysti meidän tosi suositut makkaraperunat. Tuliko nälkä? No, mä voisin ottaa sen Suomen parhaan lehtipihvin, kiitos. Lehtipihvi tulee. Kiitos. Ja Suomen paras lehtipihvi. Hyvää ruokahalua. Oi, näyttääpä hyvältä. Tää on nyt se Suomen paras. Se on just se. Hei, jos mä olisin kysynyt sulta, niin mitä burgereista saisit suositellut? Mä valkkaisin ton Drivers Burgerin. Ja voisitko kertoa meille vielä loppuun 3 syytä, miksi pysähtyä ST1 Helmisinpukka-asemilla? Ehdottomasti Suomen paras ruoka. Sitten on meidän upea uusi kesäterassi ja sitten tietysti meidän hymyilevä henkilökunta. Hei, kiitos paljon Henkka, että sä esittelit meille sun asemaa tänään. Ihan älyttömän kiva, kun olitte täällä tänään. Nyt mä toivotan teille hyvää ruokahalua ja hyvää kesää. Moi! Kiitos samoin, moi! Tervetuloa meidän asemille!